No niin. Joo. Hei, miten sitä alkoi tällä? Sä vaan sanoit, no niin, ja sitten tuli, hei, okei, okay, joo. Siis hetkinen, Terve. yllätinkö? Joo, Mitä? ei Mitä? mitään, ei Terve. mitään, ei mitään, ei mitään, mitään. En mä sanonut mitään, mä sanon, että mä koskaan puhu yhtään mitään. Ei. Tämä on Aidot Oudot podcast. Hei rakas kuulija, haluaisitko tukea meidän outoa höpinäämme? Mikäli näin on, tutustu Patreon-sivuumme patreon.com/aidotoudot. Jakson lopussa kerromme tarkemmin. Tervetuloa tämänpäiväisen jakson pariin. Kyllä, tervetuloa. Ja pitkästä aikaa, koska nyt ei ole tullut muutamaan viikkoon jaksoa, Kyllä. mutta tässä on ollut ensin kipeänä ja sitten on ollut henkilökohtaisia syitä. Niin, meni vähän ristiin. Mä tulin yllättäen kipeäksi. Ihan täsmännyt sen. Se on. Ja tosiaan olin, pitkään oli kipeänä. Siis mä olin joku 2 viikkoa kipeänä. Niin, niin, se oli ihan hirveä, se ei mennä loppuun vielä, kun mun edelleen joo. Niin ei joo. Nyt siis, kotitestissä väitettiin, että se on negatiivinen, mutta mä en nyt sit käynyt missään niin testeissä, mutta mä olin sit vaan niin kotona ja lepäsin ja tälleen. Sit se meni. Kyllä. Hyvänä annan esimerkki, tässä kannattaa tehdä näin. Mutta sinne ei pääse enää niin normaalisti, tai niin, siis sille enää ei, niin herkästi. Ei ole vakavia oireita. Kyllä, ja, mutta... Ja siis suurin ongelmahan näin niin kuin nauhoittamisen kannalta oli se, että sulla ei ollut ääntä. Se oli kyllä hyvin. Ääni totta. Oli pitkään kadoksissa. Ja mä kuulosti, se oli pitkään poissa. Joo. Siis silleen ainakin, jos ei poista, niin se oli niin kuin käheä. Semmoinen, eihän herranjestä siitä tullut yhtään mitään. Kyllä. Se oli niin kuin jotain sellaista, että... Voiko sä tulla? Sitten kuulosti ihan semmoiselta. Niin kun... Ja kun sä olet tupakkaan ja vetänyt viskiä niin kun... joo, koko ikänsä. Joo, sitten kuulosti semmoiselta norsulta lähes koko ajan. Joo. Kiva. Joo, ja muutenkin tämän jakson äänestä voi vähän sanoa, että meillä on pikkusen poikkeuksista olot. Hennalla on vähän taustakaikua tuolla ja minä olen vanhempieni kellarissa evakkoasemalla. Tai sitten no, lähinnä sen takia, että mä oon täällä tekemässä pihatöitä ja piti tässä pihatöiden lomassa tulla nauhoittamaan täällä. Niin mulla on eri mikrofoni, mulla ei ole oma mikrofoni tänään käytössä. Niin että huomatkaa... Tämä äänenlaatu saattaa olla pikkusen erilainen. Poikkeata, mä yritän tietenkin miksata tämän parhaan mahdollisen taitojen mukaan, mutta katsotaan, miten siitä tulee. Toivottavasti saatte selvää ja jaksatte kuunnella. Että ilmeisesti meillä menee ihan putkeen tämä meidän podcastin kyllä, kyllä. tekeminen. Kyllä, kyllä. Mutta täällä mennään ja nämä on sitten... Tämä on sitten tämmöinen jakso. Tämä on oikeastaan semmoinen vähän tämmönen. Ehkä myös... nopeampi, eli siis me luetaan murhainfon niitä juttuja, mitä on tapahtunut maailmalla ja tälleen otettiin 10 sellaista ja enää pieniä juttuja, mutta tämä on tämmöinen vähän niin kuin pieni jaksokin tähän väliin. Mä just mietin sitä tänään, että kun mä sanon pieni jakso, niin sitten on aina joku tunnin mittainen jakso. Se on aina sama. Mäkin tuossa kun äiti kysyi, että niin, että mä laittaisin ruokaa, että kauan sulla menee siinä. Mä sanoin, että no yleensä semmoinen tunti. Ei varmaan mene. Menee varmasti enemmän. Aina kun silloin kun sanoo, niin menee enemmän. Mutta koitetaan pitää, tai siis niin kuin silleen, totta kai yritetään pitää tämä semmoisena. Mutta tulee, minkä pituinen nyt tulee. Semmoinen, niin kuin meillä on tapana. Noin, niin kuin silleen perinteisesti koitetaan saada. Mutta tämä on vähän tämmöinen, ehkä mun mielestä erikoinen jakso, koska niin kuin, ja me ei päästä siihen jakson aiheeseen varmaan ikinä. Siis, tämä on mun mielestä vähän semmoinen erikoinen jakso tavallaan, että luetaan noita, mitä on tapahtunut niin kuin oikeasti tässä niin kuin maailmalla. Ja ehkä mun on ehkä enemmän tapahtunut niin kuin 4, ehkä, tai en mä tiedä. No joo, mä luen nämä sitten, kun mä luen, niin herranjumala, mä rupean vaan höpötämään. Nämä on tämmöisiä, niin kuin, ei välttämättä kaikki edes mitään murhajuttuja, vaan niin, me otettiin vähän sieltä sun täältä henkilöksiä ja rikoksia ja tämmöisiä. Mutta murhainfon kautta löytyneitä tapauksia ja uutta. Joo, kyllä. Joo. No niin, kumpi sinun aloittaa? Sä voit aloittaa. Mä voin aloittaa. Perinteisesti. Sieltä. Perinteisesti minä aloitan. Hetki vain. No, mä aloitan sitten ensimmäisenä tämmöisestä Kirkkonummen kolmoissurmasta. Joka tapahtui vuonna 1990, ja tämä on tosi pitkä viestiketju, että mä tätä tutkiskelin, niin tässä on 166 sivua oho. Ketjussa, ja uusin, kun ensimmäinen viesti asiaan liittyen on Eurojr kirjoittanut tästä, ja hän on lainannut tämmöisessä Uudesta Aholasta, mä en itse asiassa tiedä, että onko
onko se kyseessä siis kirja, mistä hän on lainannut, mutta tämä oli mielenkiintoinen juttu. Eli kolmoissurmaaja riehui kirveen kanssa 28. heinäkuuta 1990 Kirkkonummella. Verilöylyksi kuvatussa murhassa Veikko Rytkönen ja hänen 35-vuotias vaimonsa, eli hetkinen, tuossa on siis murhassa Veikko Rytkönen 42 ja hänen 35-vuotias vaimonsa Anne-Maria Berit Andersson surmattiin vuoteeseen. Pariskunnan tytär Melanie 3 kuukautta iältään löydettiin hukkuneena vesisängyn pohjalta. Oi ei. Perheen pää oli jäljistä päätellen taistellut surmaajan kanssa. Hajonneesta vesisängystä makuuhuoneen lattialle valunut vesi oli huuhtonut suurimman osan surmaajan jättämistä jäljistä. Surmaaja ei ollut jättänyt jälkiä muualle taloon. Poliisin johtolangat olivat vähissä. Talon läheinen metsikko etsittiin tarkkaan poliisikoirien ja miinaharavan avulla. Mitään ratkaisevaa ei löytynyt. Verilöylyn motiiviksi epäiltiin kostoa, mustasukkaisuutta tai yksinkertaisesti rahaa. Poliisi pidätti 2 miestä perheen lähipiiristä. Todisteita miehiä vastaan ei löytynyt. Urakoitsija Rytkönen taisi pelätä jotain. Hän otti usein perheensä mukaan liikematkoilleen. Eli aika mielenkiintoinen tapaus. Joo. Siis mun mielestä on mielenkiintoista, että se on edelleen selvittämättä 90 tapahtunut. Ja sitten, että miten tämä foorumi on elänyt, että tämä on 2007 tämä ensimmäinen kirjoitus. Ja silti uusimmat kirjoitukset on ihan niin kuin lähipäiviltä. Eli tämä on ihmisiä mietityttänyt. Ilmeisesti joo. Mutta jos se onkin, niin kuin, mitä sanoit, 90 tapahtunut, silloin tietenkään ei taas tutkimusvälineet ollut niin hyvät kuin nykyään. Ei nyt ihan hyvässä kunnossa ollut, niin hyvässä kuin nykypäivänä. Eikä, mutta... Okei, Kotkan Hovin saarelta löytyi ihmisen jäänteet. Mm-hmm. No niin. ISA on tehnyt myös tästä siis jutun. Ilmeisesti tämä on nimenomaan laitettu tähän. Naapuri teki ilmoituksen luista kotitaloalueella Kotkasta. Poliisi kaivoi Jurman pihasta ihmisen jäänteet. Talossa asuva Jorma, Kylkisalo, kertoo ISLlle, että luuli kauhean hajun johtuvan jonkin eläimen jäänteestä. ISN tietojen mukaan omakotitalon pihasta Kotkasta on löytynyt... Tämä on tullut itse asiassa... En tiedä, olisi se 2019 on tänne laitettu, eli joskus silloin kesällä tämä on tullut. Et pihasta on löytynyt ihmisen jäänteet. Luut kaivettiin esiin Hovin saaren alueella sijaitsevan omakotitalon tontin laitamilla olleesta montusta... Rajastas. Tulee silleen niin kylmiä väreitä. Olisi aika pelottavaa, että omalta pihalta löytyisi. Kyllä. Kaakkois-Suomen poliisilaitos vahvistaa, että kyseisestä osoitteesta tehtiin ilmoitus kello 1 aikaan perjantaina päivällä. Poliisi ei voi antaa tapauksesta mitään muuta tietoa kuin, että kyseessä on toistaiseksi tuntematon vainaja ja että tapausta tutkitaan. Huomioikaa, tämä on siis 2019. Voi olla, että se on löydetty. Tavoitti omakotitalossa asuvan Jorma Kylkisalon perjantaina illalla. 55-vuotias Kylkisalo kertoo, että hänen naapurissa oli tehty poliisille ilmoitus. Että hänen naapurinsa oli tehnyt poliisille ilmoituksen luista sen jälkeen, kun naapuri oli ulkoiluttanut koiransa viereisessä metsikössä ja koira oli löytänyt luut. Jorma oli itsekin huomannut pihallaan aiemmin omituista hajua, mutta hän oli luullut sen olevan kuolleesta rotasta tai muusta eläimestä. Se oli siinä jo muutaman viikon haissut. Tässä pyörii noita supikoiria ja kissoja, joten ajattelin, että se on joku kuollut elukka. Tänään tulikin sitten... hän on laittanut tähän CSI paikalle. Mies aloittaa puhelimessa. Jorman koti sijaitsee 1500 neliömetrin kokoisella tontilla, jonka laitamilla on autotalli,
talli, metsikkö ja monttu, joista luut hänen omien sanojensa mukaan löytyivät. Poliisi kävi tässä minua haastattelemassa ja ne kysyivät, että onko haissut. Sanoin, että kyllä on haissut, mutta luulin sitä eluksi. Poliisi saapuivat pihalle koireen ja ruumisauton kanssa. Kun he kaivoivat luita esiin, Kylkisalo näki tilanteen omin silmin. Siinä oli vain kasa valkoista luita ja pääkallossakaan ei ollut enää lihaa ollenkaan jäljellä. Että aika kauan tuota. Joo, jännä, että se on. Tavallaan se, että miten se on haissut niin kuin nyt. Niin, se, ja miten ne on tullut esiin sieltä. Niin. Et jos ne on nyt, niin kuin sit, onko joku koira kaivannut ne esiin ja sitten se on ruvunut haisee. Niin, no se on totta. Mutta sitten jotenkin jännä, että niinku. Että ne on kuitenkin sillä, että siinä ei ole mitään lihaa, ei mitään. Niin, se mua ihmettä. Se on jännä, että oikeasti löytyy jossain Suomessa. Tollain. En mä tajua, mutta joo. Minä siinä vieressä katselin, kun se monttu on siinä pari-kolme metriä minun autotallini takaa. Vaatteet tuli mukana, kun ne veteli siinä, siitä. Poliisi pyysi lapion lainaksi ja pääkallokin tuli sieltä. Siis kiva tulee oman kotipihan. Siinä vaan kattelet, kun yhdet penkoo. Joo, silleen sun omasta tontilta yhtä luita, ihmisen luita. Sitten tulee vaan pääkallo silleen, että no, tulipahan tämäkin nähtyä. Jorma on asunut talossa 2000-luvun alusta asti puolisonsa kanssa. Hän kuvailee, että paikka, josta luut löytyivät, sijaitsee aivan hänen tonttinsa ja VR:n junaradan välissä tontin laitamilla. Niin, eli se ei ole ihan niin, no joo, lähellä kuitenkin. Joo, okei. Okay. Montun edessä on metsikköä siten, että sinne ei näe suoraan. Asuinalue on Kylkisalon mukaan aika levotonta seutua. Tästä Hovinsaaresta on aina sanottu, että täällä on ollut levotonta 60-luvusta asti. Täällä alueella on aina ollut huono maine, hän sanoi. Hän myöntää, että naapuruston jäsenet ovat jo käyneet keskenään keskustelua siitä, mitä on mahdollisesti voinut tapahtua ja kenen jäänteet Kylkisalon pihalta löytyy. Jorma ja tämän puoliso eivät tunteneet omaa oloa turvalliseksi. Meillä on hälytyksiä ja kaikki tässä talossa. Eli ne on pistänyt hälytykset ja tommoset sinne. Siis niinkö. Niin ja siis kun jotenkin kuulostaa siltä, että ne ihmetyttää se, että se haisee. Mutta sitten se, että kuulostaa siltä, että se on ollut siellä kyllä aika kauan jo. Niin, se just, mietin just sitä, että onko se just niinku joku, kun toi on niinku kesällä. Mä mietin sitä, että onko joku tosi kuuma ilma. Niin, 2019 on ollut lämmin. Kesä, niin onko se jännä jotenkin, että nyt vasta. Niinpä. Mä olisin luullut, että olisi niinku aikaisemmin, koska se on ollut siellä pitkään. Se just. Jotain siis, jos se on ollut, niin se olisi haissut aikaisemmin. Kuka nyt on ensin pitänyt jossain ja sitten kaivannut luut ja vienyt niin. Toisen muun? Niin. No voi sitäkin tapahtua toki. Mutta jotenkin musta tuntuu, että sen on joku koira tai muu eläin kaivannut ensin esiin ne luut. Ja sitten ne on ruvunut haisee siinä. Niin, no siis siinähän sanottiin, että se koira löysi ne. Niin. Naapurin koira löysi. Mutta kai niin kuin sinne ylös, vai jos se on jo pari viikkoa haissut siellä meinaa. Niin ehkä ne on tullut jo ylös ennen tätä koiraa, joka löysi. Niin, mutta jos se on totta, jos se löytää supikoiria tommosia. Nehän niin nehän on varmaan käynyt niinku niinku tekemään, tai siis niinku jotenkin. Varmaan tekemässä niille jotain. Todennäköisesti. Mut on kyllä niinku. Joo. Suht omituista. On. Tai siis sillä jotenkin, siis että omituista. Suomessa, tai tavallaan niin kuin jotenkin jännä, että Suomessa joku tontin löytyy jotain vaan. Kun näkee niin kuin jossain leffoissa, että joku tontin tulee, sitten silleen, että joo, tää on jokin omat tontit. Omalta tontilta löytyy vähän. Yllättäen. Kyllä siinä vähän miettisi silleen, että olisikohan aika pistää asunto myyntiin. Joo, niin. Silleen, jätäpä tämän tähän. Niin, niin. Minä sitten tätä, joo, pistäisin. Tai en tiedä, mulle tulisi vähän kans jotenkin rauhaton olo ehkä siitä, että mitä tapahtui. Okei, no mutta toivottavasti se on löytynyt tähän päivään mennessä se
kuka se oli tämä nainen. Varmasti jossain on ollutkin, mutta mitä se tiedä. Mutta mikä sun on? Mikä sun on? Mikä mun on? No mulla on täällä tämmönen... tämmösen kirjoittajan kuin Tarkastaja Levisi aloittama viestiketju tästä asiasta. Ja koska hän on linkannut suoraan tähän Yle-linkin, niin mä puhun nyt, luen siitä Yle-linkistä. Niin tää on siis Ylen uutinen. TikTok-julkis fantasioi naisten vapauden rajoittamisesta, lyömisestä ja raiskaamisesta. Videolla on jo miljardeja katsojia. Tää on niinku ihan sairaista. TikTok on kumminkin paljon nuorten niinku käyttämä. No kyllä joo. Mitä? Tutkijan mukaan Andrew Tatein suosio kertoo somen mahdista ja siitä, että naisvihamieliselle sanomalle on tilausta. Paini. Eli TikTokissa on uusi tähti, brittiläis-amerikkalainen Andrew Tate, joka puhuu videolla sikarisuussaan naisten pahoinpitelemistä ja raiskaamisesta. Mitä? Hyi! 35-vuotias ex-potkunyrkkeilijä on kertonut tapailevansa mieluiten 18-19-vuotiaita naisia, just, jotta voi jättää heihin jälkensä, just, ennen muita miehiä. Hän on myös toistanut, että naiset ovat miesten omaisuutta ja kuuluvat kotiin. Joo, just. Teit on vain muutamassa viikossa noussut kuin tyhjästä yhdeksi internetin puhutuimmista henkilöistä. Heinäkuussa Andrew Tateista tehtyjen Google-hakujen määrä ohitti maailmalla esimerkiksi Donald Trumpin ja Kim Kardashianin. Oho. Suomessa hänestä tuli haetumpi kuin pääministeri Sanna Marinista. Oho, no. Mutta tiedätkö, että tällä se saa julkisuutta vielä enemmän. Joo, joo. Ja siis tällä jutuilla. Mm-hmm. Silläkin, että mekin puhutaan siitä. No siis, no joo, puhutaan. Ei ollut vielä kuullutkään siis googlettaa siitä. Mä en edes mene etsimään koko, jos mä kuulen jonkun tämmöisen, ei muutu ekana mieleen, että mä haluan tietää, kuka se on. Siis jos se puhuu niinku siitä, että niinku naiset on tavallaan miesten omistuksessa, niin se on ihan hirveä ajatus. Niinku tälleen myös naisena tosi ihan kammottava ajatus tommosista lyömisistä, raiskauksista, kaikista tommosista. Niinku, mitä? Niin ja mun mielestä... Se mies on sekaisin. Niin, siis mun mielestä ihan sairas ajatus nykymaailmassa varsinkin. Niin, ja sitten jos se saa edes yhdenkin ihmisen tässä maapallolla niin olemaan sen kanssa samaa mieltä. Niin. Koska on, TikTokissa on niin paljon nuoria, kyllä, jotka vasta miettii, mitä ne ajattelee. Se tässä just on se pahin asia, että niin, ihan tommosia ihmisiä on, joilla on tommoset ajatukset. Mutta se, että siitä tulee niinku noin suosittu TikTokissa. Totta joo, kai niin siellä varmaan on, jengi käy myös katsomassa sen takia, että ne paheksuu sitä. Niin ne käy katsoa, että mitä se tekee ja mikä se on. Ja sitten... Että ne saa sitten mielipiteen, mutta se, että kyllä siellä varmasti on myös paljon niitä, jotka niinku sit samaistuu sen kanssa ja kerää, että sen ympärillä kertyy tämmöinen joukko sitten tyyppejä, jotka on samaa mieltä. Toi on ihan sairasta. Ihan hirveä. Mä en anna sille mitään siis tämän jälkeen minkäännäköistä huomioon. Mä unohan koko ajan. Siis ihan hirveetä. Siis, ja sitten kun on niin kuin mä sanoin, niin on niin paljon nuoria TikTokissa, siis tosi nuoriakin nykyään TikTokissa, niin sitten kun ne vasta miettii niin kuin tavallaan sitä, mitä maailma on, ne ei tiedä tästä maailmasta oikeasti yhtään mitään. Sehän se tosi just on vaarana. Niin, ja sitten jos on vähänkään niin kuin herkku kuuntelee tommosia ja sanomaan, että aikuiset on oikeassa, ja sitten kun sä kuuntelet yhtä tommoista idioottia, siinähän se sitten onkin. Sehän se. Ja toi on aika vaikea paikka, että jos se ei niin kuin riko TikTokin sääntöjä, niin eikä lakia. Pitäis rikkoa. Niin, sitä ei voida poistaa sieltä. Sitä tässä onkin ongelma, no kaikki maailman, jotkut siis mä oon huomannut, että joidenkin niin kuin tanssit poistetaan tai jotain, ne saa joo, ihan tuhdista asioista. Sitten niin, tämmönen saa niin olla TikTokissa. Niin, siis uskomaton se, että jos sä esiinnyt silleen asiallisesti, mutta se asia, mitä sä puhut, on ihan hirveä, niin siltä sä saat olla siellä. No. Mutta sitten heti, kun joku vähän heiluttaa takamusta väärällä tavalla, niin se tulee heti. Joo, mun mielestä se on vielä niinku pienempi maha, mikäli on hostelassa, niin se, että, niinku, niin. Se, että
Niin siis sitä myös tarkoitan, että se on tosi kummallista, että voidaan niin kuin hyvin pienestä, jos joku nänni vilahtaa, niin se on heti pois. Se on niin kuin vielä jo silleen, niin kuin, että okei, mä ymmärrän sen poiston, mutta se vaan, että niin kuin, tätä niin, mä ymmärrän, miksi ei tätä poisteta, niin se pointti. Just se pointti on just se, että, niin kuin, että tyyppi, joka tekee puheillaan tosi pahaa jälkeen, niin saa jatkaa siellä. Mutta se, joka nyt vähän viuhahtaa joku luonnollinen ruumiinosa, mikä on ihan normaalia ihmisillä. Niin, toi ei ole ainakaan normaalia, niin, herrjumala. Mä oon oikeesti ihan sanaton. Miten noita ihmisiä vielä on tässä maailmassa? Ja sit näköjään, tekee niin pahaa, että kun sä et ikinä tunne ihmistä, kun sä näet ihmisen, et sä sitä heti tunne. Sit sä alat tietenkin miettiä, että millainen se ihminen on. Totta kai luonnostaan miettiä, että millainen se on. No sit se vaikuttaa kivalta ja kaikkeen ja ootte yhdessä. Sit jotenkin asutte yhdessä ja sit sä huomaat, että se mielipide on ihan täysin väärä. Aivan. Tai tommonen niinku aivotoiminta ja yhtäkkiä, että nyt kun asuis vaikka avoliitossa, niin sit se käyttää, tai niinku käyttää hyväkseen ja orjuuttaa toista ja kaikki tämmöistä. Silleen niinku, että kun sä et voi ikin tietää, että toinen ajattelee. No niinpä. Ja sit jos ihminen osaa vaikka piilottaa sen, ei me tunneta ketään täysin. Siis ei me voida sanoa tuntevamme ketään ihmistä 100-prosenttisesti. Vaikka me tunnetaan niin kuin joku tosi hyvin ja näin, mutta ei 100-prosenttisesti. Koskaan se voi tietää, mitä toi näyttää. Joo, sehän on totta. Se on ihan totta. Ja tämä oikeasti on varmaan, niin kuin, toisaalta nyt hän on paljastanut itsensä, joten kaikki tietää, kuka hän on, joten hän on vähän kyllä sinänsä hyvä, koska omalta osaltaan sinänsä hyvä, että hänen nimi on nyt tiedossa. Niin. Niin naiset voivat vain niin välttää sitä. Ihmistä. Kyllä, se on totta. Ja toi on niin kuin toisaalta ymmärrä, tai siis ei yllätä se, että kun se on niin kuin brittiläis-amerikkalainen, kun ajattelee, että Amerikassa just 41 osavaltio kielsi abortin. Niin musta se on niin kuin, toisaalta ei ihmetytä, että jos siellä jotain tuommoisia sekopäitä on, jolla on noin ton tyyppiset ajatusmallit. Niin. Kyllä. Vah! Joo. No niin, no mutta mennään seuraavaan juttuun, me voitaisiin vaatua tätäkin kokonaan. Joo, siis mulla olisi niin paljon asiaa hänestä. Ensinnäkin, tuokaa mulle joku pesäpallo mailla, laittako se mun eteen, niin mä voin täräyttää sitä aivan tosiaan. Hän kuuluu johonkin, hän kuuluu vankilaan, hän kuuluu suljettujen ovien taakse, että häntä ei ikinä hänen mielipiteettään löydy mistään. Ehdottomasti. Se on hänen mielipide. Okei. No tämä on tullut viime vuonna, ja ihan hirveä. Satakuntalaismies epäiltynä 81 lapsen seksuaalisesta hyväksikäytöstä. Ui. Siis 81. Hurja määrä. No niin. Lounais-Suomen poliisilaitoksella Lounais-Suomen poliisilaitoksella on tullut Turussa tutkinnassa laaja lapsiin kohdistuva seksuaalirikos kokonaisuus. Poliisi kertoo tiedotteessaan, joka on muuten sitten ilmeisesti Iltalehden artikkeli tuossa, että uhrit löytyivät pitkälti poliisin paljastavan tutkinnan keinoin. Poliisi kertoo epäilemänsä, että noin 40-vuotias Satakunnan alueella asuva mies on syyllistynyt yhteensä 81 lapsen seksuaaliseen hyväksikäytöön tai lapsen houkuttelemiseen seksuaaliseen tekoon. Uhrien ikäjakauma on 10-15 vuotta, eli siis nuoria. Miehen epäillään myös jokainen haltuunsa saamaa sukupuolisiveellisyyttä loukkaavaa materiaalia. Kokonaisuus on siirtymässä poliisilta syyteharkintaan. Teot ovat poliisin mukaan tapahtuneet useissa eri sosiaalisen median palveluissa ja uhreja on ympäri Suomea. Tutkinnan kohteena olevat teot ovat tapahtuneet vuosien 2016 ja 2020 välisenä aikana. Yhteydessä satoihin alaikäisiin. Tutkinnassa on poliisin mukaan käynyt ilmi, että epäilty on vuosien aikana ollut yhteydessä satoihin alaikäisiin sosiaalisessa mediassa. Tapauksen tutkinnanjohtaja rikoskomissaario Kirsi Alaspää sanoo tiedotteessa, että seksuaalirikokset ja varsinkin sosiaalisessa mediassa tapahtuvat seksuaalirikokset ovat usein piilorikollisuutta. Tämäkin kokonaisuudessaan osalta vain yksi uhri ja yhteydessä poliisin. Tämänkin kokonaisuuden osalta vain yksi uhri oli yhteydessä poliisiin, vain muutama oli kertonut asiasta jollekulle toiselle henkilölle. Poliisin
Paljastavalla tutkinnalla löydettiin uhreja, jotka eivät ole pystyneet puhumaan asiasta kenellekään. Uhreille on poliisin mukaan tarjottu esitutkinnan aikana apua ja kaikki apua tarvitsevat on ohjattu avun piiriin. Näitä tapahtuu siis aivan liikaa. Kyllä. Aivan liikaa, mutta mä otin tänne muistuttaakseni siitä, että puhukaa. Siis niin kuin mä tiedän, että se voi olla vaikeeta, ihan sairaan vaikeeta, mutta mä haluan, että maailmasta tulee enemmän sellainen, että ihmiset pystyisi sanoa siitä jollekin. Mm. Tai suoraan kävellä siitä poliisilaitokselle. Niinpä. Koska niin kun, tai tehdä sitä rikosilmoitus jotain, koska se, että kun sulla on kaikki niin kun, nämä vaatteet, joissa saattaa olla sitä niin kun tekijän niin DNAta, kaikki sinne poliisille. Koska se on tosi vaikeeta, mutta suosittelen tekemään sen. Joo, silloin, jos on ollut just niin fyysinen tapaaminen. Kyllä. Mutta sitten jos on just tuommoista niin nettipohjasta, niin joo, monet totta. Ei ehkä lähde. Niin kuin. Mutta se, että kun tuossa oli just seksuaalisesti, niin kuin, tai siitä just, että on käyttänyt hyväkseen tai jotain, niin siinä on siis ollut niitä juttuja. Niin. Kyllä, ehdottomasti viimeistään silloin. Ja niin, siis, että jos tapahtuu jotain. Ja mun mielestä myös siinä kohtaa, kun sä huomaat saavas jotain kummallisia viestejä, kyllä, silloin jotain, niin jollekin nettipoliisille, jollekin soitto tai johonkin yhteys tai aikuiseen, jos niin. Kyllä. Joo, just näin, että jos on niinku epäilyttävän olosta. Kyllä, koska niin se, että ne voisivat tutkia. Sitten se saadaan niinku pysähtyä ajoissa. Tiettyhän siinä on just semmoista ongelmaa, että nuoret hakee hyväksyntää. Ja niinku, se on niinku ongelma. Niinku tarkoittaa, että on niinku vaikea ratkaistava tilanne. Että niinku. Niin, ja sitten jotkut tuntee tietysti sen, että se on niin kun, että se hävettää ja näin, mutta se, että niin kun siitä pääsee, tai siis sit kun sä pääset puhumaan sitä asiasta, niin sä tajuat, että se auttaa. Mm, kyllä. Kun se pääsee siihen pisteeseen, niin mä vannon, että se auttaa. Se kyllä, puhuminen. Kyllä. Huhhuh, mutta kun toi on niin kun 81. Se on kyllä aikamoinen ja siinä ei välttämättä ympäri Suomea. Siis, kun miettii, itse asun niin kuin Kuopioissa, niin miettii, että no joo, tämäkin on vaan tavallaan pieni osa Suomea. Mm, tämä on silleen suhteessa kaupunkiin. Mutta silleen, että täällä voi olla, jossain muualla voi olla, siis koko niin kuin ympäri Suomea, herran jumala, voi olla kyllä. Pieniä lapsia. Mm. Ja se on tossa niinku. Niin kuin toi edellinenkin, toi mun juttu, mikä kerrottiin, niin just se niin kuin somen huono puoli on just toi, että niin kuin siellä on niin helppo tehdä mitä vaan. No, tämä just. Että et niin kuin myös huonot asiat leviää siellä helposti. Siellä on paljon hyvää, mutta myös huonot asiat helposti. Kyllä. Että joku tommonenkin pystyy ottaa niin moneen ihmiseen yhteyttä ennen kuin se edes lähelläkään jäädä kiinni. Ja sit kun on niin helppo esiintyä, että voi esittää olevansa nuorempia. Niin, se on just se, että niinku, se just, että se niinku pystyy, kun ihmisen pystyy niinku manipuloimaan tosi helposti, varsinkin nuoren, niinku ja ylipuhumaan, ja se on niin paha juttu. Kyllä. Ja siis jotenkin niinku, se on niinku aivan järkyttävää. Mä haluaisin vaan, että tästä maailmasta tulisi semmoinen paikka, että ihmiset pystyisivät oikeasti puhumaan niistä asioista enemmän, kertomaan jollekin. Että siis se, että jos jotain tapahtuu, se ei ole. Tavallaan se, että saisi ihmisiltä sen niin kuin häpeän olon pois. Että se ei ole niin kuin häpeä puhua asioista. Mm. Että jos on kiusaajia, jos on jotain tämmöistä isompaa jotain, että se olisi niin vaan. Että se ei ole sun vika, vaan eikä sen tarvitse niin silleen hävetä mitään. Kyllä. Mä menee vaan puhumaan, koska että se saatais kiinni, että niin saatais niin ihmiset johonkin aisoihin. Kyllä, kyllä. Huhu. Hurja juttu. On. Ihan hirveetä. Ah, tulipas. Joo. No, mulla on tavallaan vähän samaan suuntaan. Suuntaan tää seuraava juttu. Tämä on McCallin aloittama ketju, ja tämäkin vie suoraan Iltalehteen, joten mä luen tämän Iltalehden artikkelin tästä.
Ja tämä on siis kirjoitettu kuukausi sitten, 22.7. alle kuukausi sitten. Tämä on melko uutettu. Ja tosiaan otsikkona on, että tiedot naamioidusta miehestä kylvävät pelkoa Helsingin Vallilassa. Oho. Nainen kertoo paostaan. Hän sanoi hiljaa, että tapan sinut. Oho. Kuulostaa hurjalta. Eli... siis milloin sä sanoit, että tämä on? Tämä on? Tämä uutinen on ihan 22.7. kirjoitettu. Siis viime kuussa? Kyllä. Oho. Viime kuussa. Eli parikymppinen nainen oli tiistai-iltana Vallilassa matkalla kotiin pyöräänsä taluttaen, kun hän huomasi kotitalonsa lähistöllä olevan miehen tarkkailevan häntä. Mies nojali kainalosauvaansa ja linkutti noin 30 metrin päässä. Nainen kuuli, kun mies huusi hänelle jotain, mutta ei saanut selvää sanoista, joten hän päätti olla välittämättä. Nainen jatkoi matkaansa pyöräkellariinsa. Hetken kuluttua hän katsoi taakseen. Mies oli tullut lähemmäs ja tarkkaili häntä intensiivisesti. Hyi. Intuitio johdatti naista. Nainen kertoo hänelle tulleen vahvan intuition, että mies on vaarallinen. Kun nainen pääsi pyöräkellariin, hän latasi 112 sovelluksen puhelimeensa. Se on muuten tosi hyvä ala ja se kannattaisi olla kaikissa puhelimissa. Ja ladatkaa, koska siinä hetkessä, kun jotain tapahtuu, niin kyllä se kannattaa. Joo, ja se on ihan hyvä, että jos vaikka eksyy metsässä tai missä vaan, niin sä voit siitä lähettää hätäviestiä ja se kertoo sun tarkan sijainnin. Jos tapahtuu jotain, niin se on hyvä. Mutta joo, nainen kertoo, mä vietin pyöräkellarissa vielä joku 10 minuuttia, koska pelotti tulla ulos. Kun hän tuli pyöräkellarista ulos, mies oli siirtynyt lähemmäs. Hyi. Tuolloin hän oli noin 10 metrin päässä tarkkailemassa. Mies oli lisännyt vaatetustaan naisen vieressä pyörän varastoon. Mies oli pukenut nahkahanskat, napittanut takkinsa kiinni, laittanut kaulalleen putkihuivia. Huomasin, että hän ei linkuta enää, ja että hänen kävelysauvansa on hänen kädessään. Nainen jatkoi kävelyään kotiin ahdistuneena ja peloissaan, mutta yritti esittää välinpitämätöntä. Hetken kuluttua hän kääntyi miestä kohti. Silloin mies mumisi jotain naiselle. Sitten hän laittoi huivin kaulaltaan naamansa peitoksi ja lähti kävelemään mua päin. Kirkaisin ja lähdin juoksemaan. Kun käännyin katsomaan, hän jahtasi mua. Ei todellakaan vinkuttanut enää. Nainen uskoi, että liikuntavammaisen esittäminen oli osa miehen taktiikkaa vaikuttaa vaarattomalta. Jossain vaiheessa, kun käännyin, kuulin, kun hän sanoi takanani, että kyllä mä sut vielä kiinni saan. Nainen pääsi miestä karkuun omalle sisäpihalle naapurinsa kanssa. Mies jäi oven taakse ja sanoi todella hiljaisella äänellä, minä tapan sinut. Tämän jälkeen mies ryhtyi rynkyttämään ovea kävelykeppinsä kanssa. Naapuri kysyi mieheltä, että onko kaikki hyvin, ja hänelle mies vastasi, iltaa, kaikki on hyvin, kaikki on hyvin. Ja jatkoi ovikaltareiden paiskomista. Hyi. Nainen soitti hätäkeskukseen, pisti puhelimen kaiuttimella ja otti kuvan miehestä. Tajusin, että tätä ihmistä ei saada koskaan kiinni, jollei mulla ole kuvaa siitä. Hätäkeskuksen soitto ja kuvaaminen sai miehen poistumaan paikalta. Ennen lähtöään mies osoitti naista ja sanoi, kyllä me törmätään vielä. Sitten hän juoksi pois paikalta ja linkutus oli tiessään. Siis toi on tapahtunut viime kuussa Suomessa, Helsingissä. Kyllä. Olkaa oikeasti ihan mega varovaisia. Alkaa kyllä hirveästi liikkua yksin pimeällä, ellei pakko. Oikeesti. Miksi ihmiset on noin sekaisin? Siis todella kauhea tarina. Kattunut jotain kauhuleffoja. No niin, nyt mä sain idean. Niin. En tiedä mikä sillä oli. No päästään, se on ainakin vielä. Kyllä. Ja siis varmasti olisi jotain tehnyt, jos olisi kiinni saanut. Ja sitten toi, että siirtyy lähemmäs ja lähemmäs. Se on ihan kuin jostain kauhuleffasta. Kyllä. Ja niin kuin ihan selkeästi suunniteltu juttu, jos sillä oli ensin naamiaisasu, että se esitti liikuntavammaista ja sitten sen jälkeen se yhtäkkiä juoksikin ihan normaalisti. Niin, kyllähän se oli selvästi suunniteltu teko mielessä. Ja monta kertaa se on jo tehnyt jollekin jotain toi sama tyyppi. Hyi.
Et tuolla foorumissa pohdittiin, että oliko kyseessä suomalainen vai ulkomaalaistaustainen. Sitä en tiedä. Tuossa nyt se ainakin puhuu suomea, mutta just se, että jos se on vaikka ulkomailta, niin sehän voi tehdä siellä vaikka kuinka paljon ennen Suomeen tuloa. Ja jatkaa sitten samaa juttua Suomessa. Kyllä. Et just se, että vaikka sitä olisi niinku epäilyjä muualla maailmassa, niin se voi olla, että ne ei ole koskaan tullut ilmi, koska se on vaihtunut paikkaa. Kyllä. Ihan hirveetä. Ja sitten toinen, minkä mä muistan just tuonne, joka on tosi kriipi. Mulla on itse asiassa kerrostalossa, mä tarkistan mun oven ihan hirveän monta kertaa. Joo. Koska mulla on tullut jotenkin semmoinen, että mä en muista, mikä se juttu oli, että oliko se niinku sen tuttu tai jotain. Mutta jostain mulla on tullut silleen, että niinku, tämmöinen just, että, niinku, että oli ollut perus kotona ja näin, mutta yhtäkkiä siinä eteisessä oli reissu niinku mies. Joo. Mä en muista, mikä se juttu oli. Oliko se sen tuttu? Mä en voi sanoa siitä enempää. Mutta se ajatus, että myös kerrostalossa yhtäkkiä sun sisällä, niinku ton, niinku, talon asunnon sisällä on niinku joku ihminen, jota sä et ole sinne kutsunut tai odottanut sitä. Niin mun mielestä se on, mulle se on jäänyt jotenkin semmoisena, niinku, se on jotenkin jäänyt silleen takaraivoon silleen, että oikeasti, että mä tarkistan niinku, oven ja kaikki tällaiset niinku, tosi tarkasti, että missä ne on. Ja tälleen se on huhu. Kyllä. Oi. Huhu. Wow. Toi on kyllä. Siis tommosen kun kokee, niin kyllä sitä jää pelkäämään pitkäksi aikaa. Että siinä on isot traumat sitten. Toki sekin voi ihan auttaa, että jos koki, että jäi niin voiton puolelle siinä loppupeleissä, että sai soitettua sinne hätäkeskukseen ja muuta, niin ehkä se vähän helpottaa. Mutta kyllähän se nyt, jos se sanoo, että mä saan sut vielä kiinni, niin siis ihan hirveätä. Niin. Kaikki tommonen on kyllä niin väärin. No mikäs juttu sulla on siellä sitten? No tää on kans tämmönen, siis tässä oli aika pitkä juttu, mutta tässä on tämmönen lyhyt pätkä ehkä siitä, minkä mä aion lukea. Joo. Joka on sitten taas HSN ulkomaat juttu. Joo. Joka on tapahtunut siis 2019. Mutta 5 ihmistä puukotettiin New Yorkin osavaltiossa juutalaisten Hanukka-juhlassa. Epäilty kiisti syyllisyytensä. No mikäpä tämä yritys sitten. Tietenkin. No niin. 5 ihmistä puukotettiin New Yorkin osavaltiossa lauantai-iltana paikallisen rabbin kotona. New York Timesin mukaan tekijäksi epäilty mies oli tunkeutunut rabbin kotona järjestettyyn juutalaisten hanukka-juhlaan. Kun talossa oli ollut 10 ihmisiä. Miestä epäillään 5 murhan yrityksestä, kertoo uutistoimisto AFP. Okay. Hyökkäyksestä epäilty 37-vuotias mies kielsi sunnuntaina oikeudessa syyllisyytensä tekoa, totta kai. Se on aika jännä, noin paljon todistajia, niin miten se voi, no tietenkin se voi kiistää, mutta niin just se, että kuulostaa aika selvältä jutulta. Joo, ja sitten tämä niinku vaikuttaa, tai siis niinku, tässä on just sitä, että vaikuttaa, että se on tehnyt niinku, toiminut vain yksin. Joo. New Yorkin kuvernööri Andre Cuomo, ja toi nyt on Cuomo. Andrew Cuomo. Joo, jotain sinne päin. No. Sanoi, että kyseessä oli terroristinen teko. Okei. Okay. Meillä on New Yorkissa nollatoleranssi antisemitismiä varmaan. Joo, just se. Vitsi, mikä sana. Hän sanoi toimittajille, hän sanoi, että juutalaisvastaista kotimaista terrorismia motivoi viha. No, yllätys. Myös presidentti Donald Trump kutsui hyökkäystä Twitterissä kauheaksi ja muun muassa toivotti uhreille pikaista toipumista. Hyökkäys tapahtui New Yorkin kaupungin pohjoispuolella Moncheyn kylässä alueella, jossa asuu paljon ortodoksijuutalaisia. Meneillään oli juutalaisten 8-päiväisen Hanukka-juhlan 7. ilta. Tekijäksi epäilty mies tunkeutui rabbin kotona järjestettyyn juhla noin 10 aikaan lauantaina illalla paikallista aikaa, eli sunnuntai-aamuna niin Suomen aikaan.
rukoilin henkeni puolesta, sanoi The New York Timesin haastattelema silminnäkijä Aaron Cohn. Hänen mukaansa hyökkäjällä oli mukanaan suurikokoinen luudan varren kokoinen veitsi. Oho. Hän alkoi hyökätä ihmisten kimppuun heti, kun hän tuli sisään ovesta. Meille ei jäänyt lainkaan aikaa reagoida. No ei tietenkään, toinen vaan yhtäkkiä tulee. Et sä niinku, jos sä juhlit jotain, niin et sä ensimmäisenä ajattele, että se tulee joku heriä. Ja toi kuulostaa miekalta. Se luudan varren kokoinen veitsi, niin eikö se ole miekka? No se on varmaan just joku niinku semmoinen. Miekka tai joku. Niin. Kiva. Kaikki 5 puukotettua vietiin sairaalaan. Osa heistä on loukkaantunut vakavasti. Yhtä uhreista oli puukotettu ainakin 6 tapahtumista Twitterissä tiedottanut ortodoksi juutalaisten järjestö joku kertoi, koska OJBAC. Okei. Että yksi järjestön perustajista kertoi lehdelle, että puukotettujen joukossa oli muun muassa rabbin poika. Joo. Se on ihan hirveä. Hyökkäjä ehti olla jonkin aikaa vapaalla jalalla, mutta paikallinen poliisi otti lopulta epäilyn kiinni. Viranomaiset eivät välittömästi kertoneet tietoja esimerkiksi teon mahdollisista motiiveja. Mikähän olisi motiivi? Niinpä. Mikäpä muukaan. Aika selkeä. Kyllä. Esimerkiksi aiemmin tässä... mitä? Ei mitään ota. Niin tässä on sanottu, että juutalaisten väkivallan uhka on kasvanut niin kuin siellä New Yorkin alueella. Joo. Ja sitten sanotaan, niin kuin, no tämä on siinä kirjoitettu, että esimerkiksi aiemmin tässä kuussa 6 ihmistä kuoli ammuskelusta juutalaisessa Delissä. Delissä, mikä se on? Jersey Cityssä? Miten se sanotaan? Jersey City. No. Viranomaisten mukaan iskun motiivi oli ainakin osittain antisemitismi. Joo, eli juutalaisviha. Ja sitten siellä on puukotettu yhtä juutalaista miestä niin kuin synagogan luona. Ja... Siis täällä on, joo. Siis tää vaan niin kuin kasvaa. Joo. Toihan on semmoinen ikiaikainen juttu, että toi juutalaisviha on niin kuin ollut aina olemassa. Tyyli Raamatu alkoi, jos lähti. Että se on niinku, ja varmaan pitempäänkin. No siis. Mut mun mielestä se on niinku, jotenkin tässä nykymaailmassa voitais päästä pois jo siitä, että ei niinku viha. Ei enää, ei niinku, ei oikeesti enää. Tiettyä syntyperää, että niinku, et miten se ihmisen syntyperä määrittelee sen ihmisen. No sitä mäkin olen miettinyt. On. Sillä, että onko sillä nyt niinku niin iso merkitys jotenkin, että Niin, no ilmeisesti sillä on. Ja sitten kun on yksinkertaiset ihmiset, jotka hädin tuskin osaa lukea, niin sitten ne on helposti puhuttavissa ymmärry, että näiden tämän kansan ihmisten takia sinulla on nyt vaikeaa. Niin. He ovat syy, miksi sinulla ei ole työpaikkaa, tai he ovat syy, miksi sinun asuntosi lähti alta. Että niin, syy siihen, miksi tunget viilaa kurkusta alas, ja syy siihen, miksi tupakoit, syy siihen, miksi syöt, juot, hengität, elät. Tyyliin tälleen. Ei se tarvita mitään. Kyllä. Mä kompastuin tuossa nyt yhteen kiveen, niin nyt se on sitten heidän. Se ei tarvii mitään sen isompaa nykyään. Se on ihan, no niin, tai oikeastaan on varmaan koskaan tarvinnut. Ei ole koskaan tarvinnut. Se on kumma, miten... Miksei voisi luopua tästä? Niin, se on kumma, mitä ihmiskunta ei pääse. Niin. Kun sitä just, että kun ihmiskunta ei pääse eroon tuosta, niin kuin tunnu pääsevä, että milloin me niin kuin aletaan olemaan vain ihmisiä kaikki. Niin kuin, että me ei varmaan koskaan. Kauan siinä menee. Luulisin, että se jossain välissä tapahtuu. Luulisin, että olisi jo, mutta ei. Pitää olla vielä niitä. Ja just niin kuin puhuttiin tuosta joko tuolla TikTokin sarjahuun, niin noiden takia niitä ei ikinä, niin kuin, tämä ei vaan lopu. Niin, tämä tuntuu vain jatkuvan. Ja mitä enemmän puhutaan, totta kai historiasta ja kaikista tämmöisistä, musta on tosi tärkeää niin kuin puhua. Mutta että se, että jotenkin että aina kun mainitaan joku historia, tulee tämmöisiä, mitä enemmän leffoja tulee, sitä ei tämä lopu ikinä. Tämä ei vaan lopu. Niin, jos mitä enemmän niistä tulee niihin liittyen tai johonkin pienestikään liittyen, niin silloin se tarkoittaa sitä, että siellä on joku, joka ottaa sen ihan tosissaan. Niin. Tälleen. Mutta joo, toi on ihan hirveetä, tuommoinen.
kuin, ja hyökkää noin isosti vaan yhtäkkiä johonkin niin kuin, tuntemattomien himaa silleen. Aha. No toivottavasti ne ei ole, toivottavasti ovat hengissä ja tai jos eivät niin mutta todennäköisesti ovat. Huono. Mutta kuitenkin. No. Olipa sitä. Okei. Okay, no. Niin, no. Seuraava juttu. Tämä on Yasser Masserin kirjoittama aloitus täällä Murhainfossa, ja tämäkin vie Iltalehteen, joten aloin tämän Iltalehden uutisen tästä asiasta. Joo. Eli kyseessä on, ihmiset kuolivat mystisesti pöydille ja tuoleille yökerhossa Etelä-Afrikassa. Ainakin 20 vainajaa. Eikö on... tässä tosi, joo, mä itse asiassa varmaan luin tuon otsikon. Tämä on viime kesänä tapahtunut. Joo, tämä on viime hyvin... kesänä. Oh, ei, niin, siis nyt tänä kesänä. Tämän sitä mäkin mietin, että hetkinen, mä oon kuullut tästä vasta. Tavallaan jos nyt on jo syksy, niin sitten... Ei ole! Okei, muistakaa, ei tänä... ole syksy vielä. Tänä kesänä. Elokuu 20... on... siis kesäkuu. Noin. Kyllä, elokuu kyllä. On siis niin sanottu kesää vielä. No, tämä on kesä. No niin, ei ole kyllä. Ja kyllä se kai onkin. 26. kesäkuuta on tämä juttu tullut, eli... Etelä-Afrikassa on kuollut ainakin 20 ihmistä ja useita loukkaantunut yökerhossa tapahtuneessa onnettomuudessa. Se on vasta, onko kyseessä onnettomuus. Onnettomuus tapahtui lauantaina ja sunnuntain välisenä yönä Enyobeni nimisessä baarissa East Londonin kaupungin osassa. Onnettomuudesta ei tiedetä. Uutistoimisto AFP:n mukaan 17 uhria oli kuollut jo löydettäessä. Kuolleiden määrä nousi 20, kun 3 loukkaantuneesta menehtyi sairaalassa. Alustavien arvioiden mukaan yökerhossa syntyi tuntemattomasta syystä aiheuttunut joukkopaniikki. Yökerhossa oli runsaasti ihmisiä. Moni nuori oli tullut yökerhoon juhlimaan koulujen päättymistä. Kuolleiden löytämispaikat eivät kuitenkaan yksiselitteisesti viittaa paniikkiin. Dispatch Live-uutissivuston mukaan vainoja löydettiin tuoleilta ja pöydiltä lattian lisäksi. Uhreissa ei ollut merkkejä ulkoisista vammoista. Emme tiedä, myrkytettiinkö heidät vai tapahtuiko jotain muuta. Poliisi on paikalla. Okei, joo. Loppu taitaakin olla vähän turhaa. Poliisi ei ole vielä kertonut arvioitaan siitä, mikä on aiheuttanut kuolemat. Eli siis... todella mystistä. 20 vaan niin kuin död. 20 kuoli. Ja just se, että ensin ajatellaan, että no se johtuu siitä, että paniikki ja ihmiset juoksee paniikissa ja palloo toistensa päälle. Mutta silloin ne ei olisi kuollut sinne pöytiin. Ja silloin niissä olisi ulkoisia jälkiä. Mm. Ja se paniikki johtui siitä, että ihmisiä alkoi yhtäkkiä kuolee. No se justiinsa. Joko ne on jotenkin myrkytetty tai sitten siellä on ollut niin kuin kaasuvuoto jossain tullut. Niin, kun toikin tuli mieleen, että olisiko voinut sitä olla kaasuvuotoa, jossa siinä ihan lähellä häkää. Joku semmoinen, niin. Niin joka aiheutti sen vai? Niin, tai laite tuottanut häkää. Niin. Tai sitten sinne on oikeasti joku niin kuin laskenut vaikka heliumia tai jotain muuta myrkyllistä kaasua sinne tilaan. Silleen, että jengi näkee, kun ne alkaa niin kuin yksi niin. Kerrallaan lähteä. Se on, on varmaan ihan kauhuleffamainetta. Siis no, oikeastaan vaan kuulostaa niin kauhuleffalta. Niin. Sillä, että onko muun vuoro seuraavaksi tyyppisesti, niin, vaan siinä samassa ravintolassa, että onko voinut altistua jollekin. Se tunne, kun ei tietäisi mitään. Kyllä. Ja niin kuin, no mieleen tulee yksi vielä se, että jos siellä on niin kuin, huono alkoholi ollut, sekin on tietty mahdollista, se on niin kuin ollut myrkkyviinaa. No niin, no se on taas yksi. Jotain epäpuhdasta, niin voihan sekin olla syy, mutta niin kuin, niin, olisihan toi aika kauhean tilalle. Ajattelen niin kuin kouluun. Koulun päättäjäisiin juhliviin nuoriin ja sitten niinku 20 vaan kupsahtaa. Niin, on sekin aika kauhea tilanne. No on. Huhhuh. Että tavallaan niinku toivoisi, että se on onnettomuus, että ei kukaan oikeasti tahallaan siellä lahdannut väkeä. Ja, koska se tekijähän on nyt vapaalla jalalla, jos joku on tehnyt sen tahallaan. Huhhuh. Aika mysteeri. On. Mutta tavallaan sinne, mikä niin. Sitten on?
Niin, sehän se. Mutta tuommoista, missä on paljon ihmisiä, niin siinä on aina tietenkin vaara, että siellä tapahtuu jotain. Jotain semmoista, että sitten väkeä kuolee. Kyllä. Mutta aika silleen jotenkin 20 samaan kertaa yhtäkkiä. Mm. No se juuri. Vitsi, tuli ihan kylmät väreet taas vaikin. Kyllä. Tulee silleen, että rauha heidän muistaa. Joo, mä muistan kanssa, kun mä kuulin toden ekan kerran, niin oli. Joo, kyllä. Mä olin ihan siis koko ajan. Et mitä? Kyllä. Että mitä tää niinku tapahtuu, kun niin. Tässä on niinku ollut tätä isoa koota ja yhtäkkiä apinaruttoa ja yhtäkkiä niin. Jengi alkaa kuolemaan tonne niinku baareen sillä, että 20 samaa aikaa. Mä muistan, kun siitä uutisoitiin jo ja se oli niinku... Kyllä, mä niin. Mietinkin, että se oli varmaan tänä kesänä, koska mä, se on niin tuore juttu tavallaan itselleen ollut. Että niin mä... Kyllä. Okei, okay, no mikä sun, oliko sulla vielä yksi juttu vai? Joo. 19 kuukautta syyttömänä vangittu, 19 kuukautta syyttömänä vangittuna ollut mies vaati valtiolta 1 000 000 korvausta. Vaimo lähti ja vei lapset, työpaikkakin meni alta. Kurja tilanne. Ulkomailla asunut suomalaismies oli saapunut vuonna 2016 Suomeen vaimon synnytyksen vuoksi. Poliisi oli tietoinen entisen huumerikollisen maahantulosta ja nappasi miehen kiinni suoraan synnytyslaitokselta. Okay. Mies ehti olla vangittuna 571 päivää, kunnes Helsingin hovioikeus vapautti hänet. Vankeusajan aikana mies menetti perheensä ja työpaikkansa. Menetyksistään hän vaati huimaa korvausta. Miehen tuore vaimo synnytti Suomessa lapsen. Vaimo lapsineen oli uusin naisten klinikalla, kun Länsi-Uudenmaan poliisi pidätti heitä katsomaan tulleen miehen törkeästä huumausaineen rikoksesta epäiltynä. Joo. Espoon käräjäoikeus tuomitsi kevät-talvella 2017 miehen törkeästä huumausaineen rikoksesta 1.5 vuoden vankeusrangaistukseen. Tuomitun oikeus passitti Vantaan vankilaan. Mies piti itseään syyttömänä ja valitti Hasiksen suurimittaiseen maahantuontiin liittyvästä tuomiostaan Helsingin hovioikeuteen. Onpas pitkä sanoja. Hän voitti valituksensa, sillä kevättalvella 2018 Helsingin hovioikeus hylkäsi kaikki hänen saamansa syytteet. Okay. Valtiokonttori maksoi vuoden 2018 lopulla syyttömänä sen 571 päivää, eli 19 kuukautta vangittuna olleen helsinkiläismiehelle korvausta 125 620 euroa. Eli se on summa. Aika summa. Nykyään 50-vuotias helsinkiläismies ei tyytynyt valtiokonttoriin määrittelemään korvaukseen, vaan vaati yhteensä noin 10-kertaista rahasummaa. Käräjäoikeus kuitenkin katsoi, että kantajan työ- ja edustussuhde oli ollut aito ja se oli katkennut vankeuteen. Käräjäoikeus päätti, että valtion tulee maksaa korvausta työsuhteen katkeamisesta 10 000 euroa. Okei. Hovioikeus ilmoitti antamallaan päätöksellä, että se on tutkinut perusteet valitusoikeuden myöntämiselle. Perusteita ei tässä tapauksessa ole. Helsingin käräjäoikeuden marraskuinen tuomio jää voimaan. Joo, no onhan tuossa se, että toi vastaa kumminkin keskimääräistä 2 vuoden palkkaa. Ja jos on 2 vuotta ollut siellä, niin se on saanut 2 vuoden palkkaa ja sitten se 10 000 vielä päälle, mutta... Niin, mutta se justiinsa, että sä oot niinku ollut siellä ihan syyttömänä ja kaikkea tällaista, että kerrankin kun tietäisit olevan syytön ja niin. Oot silleen, että täällä nyt vaan istun, että ymmärrän, että on taustaa, mutta ei se tarkoita, että teen jokaisen asian, mitä tässä maapallolla on. Että niinku, kyllä. Ei ihan jokaista voi edes olla noin pitkään ja sitten kun lähtee vaimon lapsi, mitä hänen vaimon lapsi ajattelee siinä vaiheessa, kun se on syytön ja pääsee pois. Niinpä. Silleen olet syytön, mutta eihän se nyt varmaan sitä heti ota takaisin. Niin, no eikä. Ei, niin, siis silleen, että jos sanoisit tavallaan, että ota mut takaisin, niin en mä ainakaan ottaisi. Mm. Ja sitten toi on niinku, mun mielestä sinänsä jännä, että sä sait sen
tuomio oli 1,5 kuukautta. Mm. Mutta koska se valitti, niin se istui 2 vuotta. Mm-hmm. Koska se käsittely kesti niin kauan. No niin. Niin musta on niin jännä silleen, että miksei, se voinut, miksei sitä sit vapautettu 1,5 kuukauden päästä siitä. No, niinpä. Et niin kuin, ei kun se istuu sen siellä odottamassa, että meni valittamaan, niin että toi on niinku valtionkin rahojen tuhlausta mun mielestä. No, että jos se saa tuomion 1,5 kuukautta, sitten se valittaa, sit, niin miksei se voi istua sitä 1,5 kuukautta ja sitten se vapautetaan ja se valitus käsitellään sieltä niinku vapaudesta. Että et musta tosi outo systeemi. En pysy perässä. En oikeasti minä jaksa pysyä perässä noissa niin kuin enää Suomen enkä ulkomaiden jutuissa. On. Tosi perseestä, että syytön mies joutuu. Niin just se, mutta sehän oli se, joku oli istunut sen melkein koko elämänsä ajan, vai puolet elämästä, missähän maassa se oli. Kyllähän niitä tapahtuu varsinkin Jenkeissä. Noita. Joo, ja siis sehän voi siis ihan hirveätä, että sä oot menettänyt sun elämästä sun joo, saat murhasta. Siellä on paljon semmosia, niin kuin, jotka on joskus 50-60-luvulla, varsinkin tummaihosia, niin tuomittu murhasta, ja ne ei ole saanut mitään oikeusavustusta. Ja sitten selvii vasta, kun ne on jotain 70-80-vuotiaat papparaisia, että joo, itse asiassa nyt kun me ollaan tutkittu näitä DNA-todisteita jälkikäteen, niin sä olitkin syytön. Mä oot istunut 40 vuotta. Niin, silleen, ja mitäs mä nyt teen? Hmm. Tavallaan, mitä sama se on jäädä tänne, kun täällä no, palvelu pelaa, kun se, no, että niin varmasti moni loisi silleen, niin kuin, että no, mitä mä siellä vapaudesta teen? No, sepä se. Huhhuh. Okei. Okay. No, mutta toivottavasti hänellä nyt sitten kuitenkin asiat on lähtenyt. Niin, ja toivottavasti saa nähdä lastaan, koska se on, niin kuin, se on iso asia, että sun, niin kuin, että hyvä, jos saat nähdä kerran sun lastasi niin kuin sillä, että se syntyy ja sitten sit sen jälkeen saat vankilassa. Mm. Sillä aika ahistavaa tai sellainen ärsyttävä ahistava. No, tulee niin surullinen olo jotenkin, ja sitten saat syytön ja kaikkea, niin yrität tosissaan. Ja haluaisit olla perheenisä ja kaikkein niin sut romuttuu kaikkialta yhtäkkiä. No niinpä. Tämä on se aika paska. Se on epäreilu ja perseestä. Okei, no tässä olisi mun viimeinen juttu. Tämä on tämmöinen oikein outo tarina. Mun mielestä ainakin okay. Eli tän on Elisa Day tänne murhainfoon viime vuonna, itse asiassa kutakinkin vuosi sitten, postannut. Ja tääkin vie taas Iltalehteen, joten mä kerron tästä Iltalehden artikkelista suoraan. Mm. Tässä on epäily. Hautausurakoitsija yritti saada itselleen koronataudin painajista. Siis mitä yritti saada? Koronatartunnan vainajista. Eli sä työskentelet hautausurakoitsijana ja sit sä halailet niitä ruumiita, että sä saisit korona itsellesi. Vähän hämmentävää ja outoa. Saanko sanoa, että kohta ollaan yritetty tyhmyyden huippu? Kyllä. Tai idioottimaisuuden huippu. Niin. Siis vatipää huippu. Siis ihan oikeesti. Tämä tarina menee näin, että sosiaalisessa mediassa on levinnyt tietoa, jonka mukaan hautausurakoitsijana työskentelevä mies on yrittänyt tartuttaa itseensä koronan koskettelemalla ruumiita. Keskusteluissa kerrotaan, että mies on itse kertonut tekemistään videostriimeillä ja että häntä uhkaavat nyt syytteen. Iltalehti on nähnyt heinäkuun alussa julkaistun videostriimin, jossa kyseinen mies kertoo olleensa tekemisissä useiden ruumiiden kanssa 6 kuukautta sitten, ja kosketelleensa niitä, jotta saisi koronavirustartunnan. Hän myös kertoo tartuttaneensa tautia tahallaan kavereihinsa ja ystäviinsä. Tapauksen tutkinnanjohtaja, rikoskomissaario Kai Virtanen Kaakkois-Suomen poliisista vahvistaa Iltalehdelle sähköpostitse, että poliisi tutkii somekeskustelut aiheena ollutta tapausta. Hän myös vahvistaa, että epäilty on itse kertonut tartuttamisyrityksistä somessa. Se on niinku ihan sairasta. Et se niinku tarkoituksella kerää ruumiita, siis niinku koskettelee niitä ruumiita saadakseen koronan, eli etsii niitä koronapotilaita. Joo, taas ihan niinku niin. Jo pelkästään se, että niinku ruumiilta kerää, että yrität saada se tartunnan, ja sitten sen jälkeen yrität tartuttaa muut ihmiset. Niin, silleen, että sä oot just halallut. Niin.
Tuossa ei puhuttu sen motiiveista, mutta ehkä sillä toisaalta voi olla motiivi se, että yhtä aikaa yhdessä välissä koronaa, niin jengihan ajatteli, järjesti jopa koronabileitä, että kaikki saisi koronan ja sitten se olisi ohi. Ja ei tarvitsisi enää huolehtia, kun luultiin, että siitä tulee immuniteetti, mutta nykyään tiedetään, että sä voit saada koronan vaikka 3 kertaa peräkana, että siitä ei tule immuniteetti ikinä. Ihan kylmät väreet, hyi hitsi. Ajattele, se on epämääräinen kriisityyppi. Joo, ja sitten kun sä niin kun näet tommosen ja se on tehnyt tollasta, niin miten sä voit niin kun enää halaa sitä, kun sä tiedät, niin, että se on niin kuin... Se voi kantaa sulle mitä tahansa sairauksia. Ai kamala. Mä heikkaan, että ton tiedon jälkeen se on menettänyt työnsä. Joo, mä hopsoa toivon niin. Koska yllättäen ehkä niihin ruumiin, niin kajuaminen siis ei ole. Tää on jotenkin niin pahaa, tai siis jotenkin mulle aivan liikaa, se vaan niinku... Niin. Oh my god, tää on mulle vähän liikaa. Tulee niin kylmät väreitä, että ai ai. Todella kriipi. Todella. Pasanaa toi. Jo, tavallaan niinku jo vähän epäreilua tuota ammattikuntaa kohtaan, mutta siis se, että tavallaan niinku jo heti tämmös niinku hautaa tummiden kanssa työskentelyä, ne on aina vähän jotenkin outoja. Tai niin kuin sillä, että tiedät, että ensimmäinen ajatus on se, että tuossa on jotain outoa. Niin, sitten kun paljastuu vielä, että on tommosia outoja, jotka oikeasti tekee jotain outoja niiden ruumiiden kanssa. Niin, no jotkuthan pystyy olla tekemisissä, sehän on niiden duuni, ei siinä, niin. mä en pidä mitään niin kuin sillä ajattele, että on outoja, jos on just tommosia, mutta kun jonkunhan se on tehtävä, mutta se, että halailee niitä ruumiita siellä ja kyllä, hankkeita mummoja ja pappoja. No, ilmeisesti jonkun sekin tehtävä sitten. Ilmeisesti nyt jonkun oli pakollinen. No. Joo, että sellaista. Ja mitä muita tauteja se on kerännyt sieltä ja tartuttanut? No ihan siis muutenkin ei ole todellakaan ihan tervettä. Niin kuin, eihän se, mä oon sanaton. Mä en tiedä, mitä mun pitäisi sanoa. Jos mä näkisin sen ihmisen, mä vaan olisin silleen, ei vittu. Mä en tiedä, mitä mä enää sulle sanoa, kun sä oot niin kuin idioottimaisuuden huipun. Niin kuin. Suorittaa. Ihan oikeasti. On idiootteja, on tyhmiä. Niin hän on niin kuin jotenkin päässyt sen rajan yläpuolelle. Niin on. Sillä, tai siis yläpuolelle, niin jotenkin ihan pilvi. On toi silleen pelottavaa, jos se niin kuin sairauksien sarja levittäjä. Että jos on muitakin sairauksia. No niin, jos ollaan joku, jos tuleekin vaikka, mistä me tiedetään, tai siis silleen, että jos ruumiin tuleekin jotain, mitä me ei niin kuin olla tiedetty, että tulisi vaikka niin kuin joku sairaus sitä kautta, niin mistä me niin kuin tiedetään, että se ei tartuta niitä sitten siellä? Niin ja kyllähän ne levisi silloin ennen vanhaa, esimerkiksi kirkkojaksossa, kun puhuttiin siitä. Ai niin joo, menkää kuuntelemaan. Kirkkojen alle niitä, joo menkää ihmeessä kuuntelemaan ruumiuksen tarina. Niin että ruumiit haudattiin kirkkojen lattialautojen alla, ja sitten sairaudet levisi sieltä, kun ei tiedetty sitä, että se voi sieltä ilmateitse sitten pöpöt lähteä lentelemään siihen lähiympäristöön. Niin. Mä vaan olen sanaton. Mä olen niin sanaton. Kyllä. Eli siis idiootin lopetamme tämän. Niin, vai onko sulla vielä yksi? Ei oo, se on siinä. Okei. Siinä oli meidän tämänkertainen jakso. Tää oli tämmösiä outoja uutisia murhainfosta. Kyllä, tommosia hämmentäviä ja voin sanoa, että nyt tämä viimeinen oikeesti, niin kun tää oli jotenkin kirsikakakun päälle. Niin kruunas koko jutun. Joo. Kyllä. Et murhainfo on täynnä murhajuttuja ja siellä olisi varmaan, jos keskityttäisiin johonkin tiettyyn tapaukseen, niin sieltä löytyisi tosi paljon infoa. Mutta me kyllä se on tosi paljon. Niin kuin, lähinnä me otettiin nyt sieltä vaan niin kuin tämmöisiä pieniä uutisia sitten. Niin, siis semmoisia just niin kuin jotain vaan, mitä nyt tuli. Löytyi ja oli semmoisia kiinnostavia silleen, niin kuin, että mitä. Joo, mielenkiintoisen olosia. Kyllä. Menkää vaan sinne lisää, jos haluatte penkoa tarkemmin asioita. Kyllä. No tää oli tämmönen välijakso tähän väliin. Välijakso. Ja oli ollut pitkään aikaan nauhoitettu. Ja sit ensi kerralla muuta. Ja ne, ketkä oli viime livessä, niin kiitos ihan hirveän paljon. Tuli taas ehdotuksia ja pyydettiin muutamasta uudet osat, joten niitäkin ollaan kyllä tekemässä. Että mennään vain tästä eteenpäin. Eli siis yksinkertaisesti kiitosta kuuntelit ja olit mukana tässä jaksossa. Ja ideoita saa heittää ihan missä meidät ikinä kiinni saakaan. Ja oli se sitten meidän omissa instoissa tai sitten meidän Aidot Oudot podcastin instassa tai YouTuben kommenteissa tai jotain. Niin kuin ideoita saa heittää ja se on tosi, kyllä. Tosi ihana. Meillä on hirveästi nyt ideoita, mitä me voidaan toteuttaa teille, koska niitäkin siis tuli. Tarina riittää. Ja hei, iso kiitos kaikille meidän Patreon-auttajille.
Kyllä. Tukijoille. Meillä on nykyään yksi uusi Patreon-tukija nimeltä TM. Hän ei halunnut muuta kuin, että kerromme nimimerkin, mutta kiitos TM, että tuet meidän podcastiamme. Ja sen lisäksi meillä on... Tämä meidän Sanna. Kiitos Sanna, kun olet meidän Patreon-tilaaja. Ja hänet löytyy Instagramista sunhan.sanna. Hän tekee erittäin ihania runoja. Menkää katsomaan. Hänellä on jo 2 runokokoelmaa. Siellä on maisema 1 ja siellä on maisema 2, mutta pääsee haltuun. Ehdottomasti. Tukekaa. Tuodakaa kotimaista kirjailijan asiaa. Noin. Anteeksi, runoilijaa. Tukekaa. No nimittäin oikeesti. Mut joo, nähdään. Tai siis, nähdään liveissä. Nähdään Instagramissa. Kuullaan taas sitten ensi jaksossa. Kyllä. Heippa! Hei hei! Hai hai! Nyt kerromme lisää, miten voit tukea meitä. Pakko ei ole näin tehdä, mutta kiitos, jos jaksat tukea meitä. Kiitos. Mene patreon.com/aidotoudot. Sieltä löydät 3 eri tasoa, joista valita. Jokaisella tasolla on sinulle erilaisia hyötyjä. Kaikki Patreon-tuotot käytetään podcastin kehittämiseen ja sisällön tuottamiseen.